Kekkonen. Kevään jälkeen on päätään nostanut kerran jos toisenkin erilaiset luovat teot. On tehty patalappuja patahenkeen ja on tehty uusia vanttuita ja villasukkia ässien väreissä. Yksi Voitonkive-hankkeen yhteistyökumppaneista Yle Satakunta järjesti kirjoituskilpailun tässä syksyllä. Itselle oli ilahduttavaa olla mukana kirjoituskilpailun raadissa, varsinkin kun keväällä heti mestaruuden ratkettua oma kynä lähti piirtämään viivoja paperille. Silloin syntyi voittoruno Ässät Tappara. Lokki kaartelee kaupunki yl. Glio, glio, hurraa, se huutelee mennesäs. Se näkee punamustia pilkkui siel tääl. Ihmiset huutaa ilost, ne itkee ilost. Maassa puoliksi kalvettui porkkana naattei. Lokillo, tatuointi jallaas, pata. Tämä teksti myötä mä kutsun seuraavaksi paikalle Yle Satakunnan toimittajan Teemu Kahilan, joka lukee kirjoituskilpailun voittotekstin. Kirjoituskilpailun nimi oli Missä olit silloin, kun loppusummeri soi. Tervetuloa Teemu Kahila. Hyvää iltaa. Ahti Impola voitti tällä tekstillä tämän kirjoituskilpailun. Ja mä olen lukenut tämän monta kertaa, eikä kertaakaan liikuttumatta. Et jos näin tapahtuu, niin sitten tapahtuu taas. Minä ja huhtikuun 24. päivän ratkaisu. 24. huhtikuuta 2013 alkoi normaalilla vatsan kiepristelyllä. Töihin päästyäni siinä 7:30 aikaa aamulla oli vatsassani jo tuhansia perhosia. Työt eivät oikein menneet luistaa ja suuri JYP-kannattajatyökaverini välisenä toiselta puolelta puhelin lähes taukoamatta illan tulevasta ratkaisevasta finaaliottelusta. Jyväskylässä asuessa ei ole kaikkein helpointa olla patasydän, mutta työkaverini kaikki olivat kai jo tässä vaiheessa padan puolella. JYPin putoaminen ässien käsittelyssä oli jo unohtunut ja Tapparaa taisi kannattaa enää vain tamperelaiset. Puolen päivän aikaan olin yrittänyt 67-klubin kautta noin 150 kertaa ostaa vielä paikkaa peliin siinä onnistumatta. Laskin minuutteja. 260 kilometriä matkaa, milloin siis pitäisi lähteä. Seinän takaa kuului taas kannustus, lähde nyt jo sinne Poriin. Nyt oli siis tehtävä jotain asian eteen. Onneksi on sentään vielä suhteita ja soitinkin kaverille, jonka arvasin saavan lipun minulle hoidettua. Olin äänittäjänä ja miksaajana padan Isomäen legendabiisissä laskuttamatta työstäni mitään ja olin sitä mieltä, että Ässät on minulle pääsy velkaa finaaliin ja minä Ässille paikallaoloni. Jokine! Kello 15.15 soi puhelin. Jokine morjes, liput hommattu. Jihaa! Takki päälle ja autoon suunta Poriin, soitto vaimolle, menossa peliin, vaimon vastaan, sä oot hullu. Ja sykkeet parinsataan. Pettymyksen pelko ja odotus samaan aikaan, suorastaan hillitön usko, mutta varovaisuus riemuun täytti mielen. Yle puhe auki, sieltähän tuli Vellun haastis, voi jumaa. Vellu on tulossa Isomäkeen, niin minäkin. Laskin minuutteja, kilometrejä. 2 minuuttia ennen kiekon putoamista saavuin sovitulle ovelle noutamaan lippua. Mitä? Virkailija ei kuule nimeä oikein, ei ole täällä sinulle lippua, epätoivo. Hallista kuuluu huuto, pata porisee. Lopulta ovivalvoja suostuu ulkopuolelle, kuulee nimen oikein ja sanoo, että kaikki on ok, kunnossa. Ryntään sisään samaan aikaan, kun halli repeää. Ässät Tappara tilanteeksi 1-0. Kyyneleet silmissä juoksen hallin käytävää pitkin kohti seisomakatsomoa. Näen punaista kaikkialla. 1978 alkaa palautumaan mieleeni. Seisomakatsomo ottaa minut avosylin vastaan. Mäksän vieressä oli tilaa, onneksi olen tarpeeksi pitkä, jotta näen peliä. Paikalla olokin olisi ehkä tässä vaiheessa riittänyt. Hurjan kannustuksen jälkeen Brudinin tahtomaali ja peli 2-0. Hallin katto repeää, niin meinaa myös patasydän pakahtua onnesta. Peli tuntuu kestävän ikuisesti. Sydän lyö varmaan 200. Tappara tulee tasoihin, eikä itku ole kaukana. Näinkö tämä unelma karjutuu?
Siihen emme usko. Kannustus on hurjaa, niin myös ässien taistelu. Sitten tulee taikuri Marttinen, ikiliukuja. Liukuu omalta alueelta ja roikottaa kiekon sinne, minne sen pitääkin, Tapparan pömpeliin. Savinainen blokkaa vaikka yksin kaikkea, mitä liikkuu. Koko joukkue tappelee. Nyt meistä tulee mestareita asenteella. Viimeinen minuutti tuntuu kulkevan hitaammin kuin mikään koskaan. Savinaisen viimeinen blokkaus, heitto päätyyn ja summeri soi. Isomman halli nousee metrin ilmaan. Lattia tärisee, kyyneleet ovat silmissä. Seisomakatsomo halaa. Ylävitoset viuhuaa, huuto ei lopu. 3-2. Ässät, ässät! Tätä on odotettu. Patasydän roihuaa. En malta lähteä, pakko nähdä ja kuulla. Siirryn pikkuhiljaa siihen nimenomaiseen paikkaan, jossa koin tämän 15-vuotiaana 1978. Halli näyttää erilaiselta, porilaiset ei. S-liput liehuu, meteli on korvia huumaava. Tätä tunnetta ei pysty selittämään. Ihanaa shatana. Ahti Impola. Kiitos Teemu Kahila. Siinä siis Ahti Impolan voittoisa muisteloteksti mestaruuspäivältä. Hyvät patasydämet, jääkiekkoystävät, me ollaan tässä hetkessä nyt siinä kohtaa, että leikataan nauha ja paljastetaan voiton kivi. Kutsun paikalle nauhaa leikkaamaan kolminkertaisen Suomen mestarin Antti Heikkilän, kaupunginjohtaja Aino-Maija Luukkosen, jääkiekkovalmentaja Karri Kiven, mikäli hän vielä on paikalla eikä ole joutunut siirtymään jo televisiolähetykseen, sekä hankkeen puuhamiehen Harri Sippolan. Voi yrittää.